Tamperelaiset esittelevät tänään uuden elokuvansa Cannesin elokuvajuhlilla. Internet-twitchistä lähtenyt elokuvanteko on nyt kasvanut miljoona bisnekseksi. Tästä kaikki lähti. Tieteisparodia Star Trek, jossa myötäiltiin halvalla ja hauskalla tavalla esikuvaa Star Trekia. Yhden miehen vitsistä kasvoi jätti menestys tuloksena miljoonia katsojia internetissä. No mä aloitin yksinäisenä ja sitten pikkuhiljaa sain kavereita mukaan siinä ja sitten meitä oli joku viiden hengen ryhmä tässä Star Trekia tehdessä. Ja tähän on tultu. Uusi elokuva Rautataivas ja nyt ollaan vielä enemmän tosissaan. Juonikuviossa natsit ovat paineet sodan jälkeen kuuhun ja palaavat sieltä maahan vuonna 2018. Tamperelainen muutaman hengen ydinjoukko on paisunut tuhansien ihmisten yhteisöksi. Eli budjettina on 2,5–3 miljoonaa suunnilleen. Mukana on tosiaan liuta, toivon mukaan, kansainvälistä ammattiosaamista ja muuta vastaavaa. Että kyllä se raha palaa. Rahoitus uuteen elokuvaan aiotaan hakea Jade Soturi-elokuvan tuottajien suhteilla. Käsikirjoittajana on Finlandia-palkintokirjailija Johanna Sinisalo. Mutta internet on mukana entistä vahvemmin elokuvan teossa. Käytännössä ne pystyy olemaan mukana niin kuin ideoimassa, ne voi olla tekemässä jotain elementtejä, sanotaan vaikka avaruusalusmalleja, tai ne voi olla tekemässä grafiikkaa, tai ne voi olla tekemässä musiikkia, tai ihan mitä vaan. Tamperelaisille elokuvan tekijöille aukesi maailma internetin kautta, mutta tulevaa elokuvaa katsotaan muun muassa elokuvateattereissa. Onko seuraavana vuorossa universumin valloitus natsien avulla? Toivon mukaan voidaan tehdä kansainvälisen luokan elokuvia täällä Suomessa ja netti pystyy tuomaan tavallaan ne resurssit, mitä on muuta vaikea saada. Seuraavaksi Matti kertoo lämpenevästä säästä, sen jälkeen urheilua.